Mulle jostain syystä niin kuin läheisen myöskin sen takia, koska mä oon itse harrastanut kamppailulajeja ja pienenä oli... Steven Seagal on valitettavasti edelleenkin hengissä, mutta Bruce Lee ja Brandon Lee. Koska siitä tuli sitten taas myöskin semmoinen tietynlainen myytti. Mm. Se on todella mielenkiintoinen kaiken puolin ikävä tapaus tietysti, mutta et just nimenomaan, että nämä paralleelit löytyi sitten, molemmat kuvasi viidettä elokuvaansa ja molemmat kuoli tapaturmaisesti. Tapaturmat oli tietysti täysin erilaisia, että isällillä ilmeisesti kuitenkin oli aivoedema ja poika kuoli tapaturmaisesti luotiin. Mutta se oli jotenkin jännä tavallaan se, että millä tavalla se edelleenkin se Bruce Leen, Brandon Leen myytti elää. Ja Bruce Lee etenkin nyt tietysti oli semmoinen kans tämmöinen hahmo, että hän oli karismaattinen tyyppi. Ja hän oli siis eittämättä fyysisesti ihan käsittämättömän lahjakas. Mutta eihän hänen elokuvansa olleet hyviä. Että hän on tehnyt ehkä yhden hyvän elokuvan. Enter the Dragon on ihan hyvä elokuva. Siis semmoinen niin kuin, sanotaan näin agenttiseikkailuksi ihan hyvä. Kaikki muut hänen elokuvansa ihan kuraa. Brandon Lee niin oli myöskin isänsä tavoin niin kuin äärimmäisen fyysisesti lahjakas, ihan hyvä näyttelijä, ihan ei niin karismaattinen mun mielestä kuin isänsä. Ja hänkin teki yhden hyvän elokuvan, eli Crow. Crow on mun mielestä hyvä elokuva ja kaikki muut hänen elokuvansa on aika semmoista yhdentekeviä. Joo, ja siis Crow tuli just siihen aikaan, kun muista minkä ikäinen mä olin, mutta just sillä sopii, olisiko mä ollut 17 ehkä. Ja sit siinä oli just se, että Brandon Leen kuolema ja totta kai tuossa iässä se on semmoinen niin kuin iso juttu, enemmän iso juttu kuin mitä se nyt olisi. Mutta siitä on jäänyt just tommonen tietynlainen niin kuin vahva muistijälki siitä elokuvasta ja just siitä yhdistyneen siihen niin kuin tapaturmaisen kuolemaan ja siihen luki jotain juttuja, että miten ne sitten sai tehtyä sen loppuun asti käyttää jotain tämmöistä niinku stunt-näyttelijää. Ja se oli kyllä siihen aikaan. Muistan, että siinä leffassa oli vielä tosi hyvä soundtrack kaiken lisäksi siihen ikäiselle. Joo. Mä oon miettinyt pitkään, että mun pitäisi varmaan katsoa Crow uudestaan, mutta mua vähän huolettaa se, että se on varmaan... se voi olla, että se on kyllä todella pahasti kärsinyt. Joo. Odottaa sitä rebootia, sitten on The Rock.